Joo, sunnuntai aamu ja nyt ollaan menossa tänne Korpeen tämmöseen, että tämmöisellä yksityisellä mettätiellä täällä. Täällä pitää olla oikein neliveto, että tänne pääsee ihan tänne muulla pääsekään oikein kunnolla. Että syvälle metsään, tai tänne järvelle, mökillehän mä oon tässä menossa, mutta joo, siinä on mun menovette siinä ja tää on tosiaan, tää on tota, mä en tiedä onks tää inttien pitävä kunnossa tää tie, että tää ei kuulu mihinkään tommoseen townshipiin tai semmoiseen, että tää on niinku yksityistietä näitä, että kun täällä asuu nää, tai kenellä on mökit, niin ne pitää tätä yllä, että maksavat vissiin sit niille inteille pikkusen vuodessa, että ne aina hoitavat ja auraavat tätä tietä, mutta kyllä tää aika kamalas kunnos useimmiten on, että kyllä se nytkin aika kuoppane on, että hyvä, ettei nyt omalla autolla tänne tarvitse tulla pomppimaan. Tämmöisellä nelivetoisella vanhallahan tänne voi jyskytellä ihan tässä rauhassa. Ja siellä on muuten hieno ilmakin. Siellä on ihan tota, ei siellä hirveän lämmin ole, mutta toinen muutama aste tota lämmintä oli. Ja varmaan lämpenee aika paljon tässä päivän aikaan. En tiedä, pomppiikohan tää hirveästi nyt tässä tää kamera, kun tää on tosiaan niin kuoppanen tää tie, että eikä tässä voi kovin lujaakaan ajaa. Että tuollakin palaa kaiken näköisiä kivoja valoja, mutta ei ne ole punaisia valoja, niin ei ne ole vaarallisia. Hyvä, jos tää kestää perille asti, mutta onhan nämä sevit yleensä kyllä aika laadukkaita ja kestäviä. Eiköhän se tästä mene. Siellä on intiaanit paljon, tota katkaisee noita puita tuolla tai joku, en tiedä onko ne intiaanitkaan, mut kyllä on kuoppanen tie, eikä ollut viimeksi näin paha. Tai sitten ei se tuntunut, nyt on kauheita kuoppia tässä. No, mennään hiljaa, ei tässä mikään kiire ole. Tossahan on toi järvi tolla puolella. Siinä on tämän pieniä jotain vanhoja kämppiä, no ihan tässä tiessä kiinni. Ei olisi kyllä ihan mun paikka tota pistää kämppää näin lähelle tota järven ja tien väliin tähän. En ole vissiin ollut siinä niin monia vuosia. No siinä on vähän isompi tommonen talo. Tuolla se järvi näkyy. Näkyy tuolla se leikki tossa. Ja kyllä se aika iso on, että se ei näy tuolta sitten sieltä yhdestä kohtaa kokonaan. Et siinäkin on joku tehnyt tommosen, että mitähän järkeä tommosessa kopis on tehdä tohon. Mä yhtään ymmärrän. Siinä on toinen pieni koppi, no niin pieni, että sinne just mahtuu sisään. Vissiin varmaan jotain amerikkalaisia tai jotakin, et en tiedä. Kyllä on tosiaan on kuoppanen tie tässä ja hirveitä kuoppia. Tuntuu, että kaikki paikat hajoo tässä. No, kyllä se siitä menee. Tästä on vielä joku matka sinne, että joitakin kilometrejä. Että katsotaan sitten. Jostakin tästä kohtia käännytään kohta, että jo tässä on se, menee tää viimeinen tie, että käännytään tänne päin. Totakin kautta tuolta pääsis, mutta onks mitäs kylttejä täällä on? Tänne. Tästä ei oo enää pitkä matka, et tää on kohta perillä, et kilometri pari ehkä, jos niinkään paljon enää, en tiedä, en oo koskaan mitannut, mut hiljakseen kun menee, niin kyllä se tässä tää matka sujuu, et järvi on taas nyt tuolla puolella ja tässäkin on jotain kämppiä ja tää semmoista korpea vähän on, et siinä on joku vanha tommonen, ei taida enää toimii, on sen verran huonos kunnos vai tai toimiikohan se, ehkä ne silläkin vielä ajaa, et nyt täällä tulee tämmöstä jo vuoristoa, pitää kiivetä tänne ylös ja alas näitä ja on aika tietä ja matkaa tänne.
kapeita tietä. Tää on talvella kiva, kun toinen tulee vastaan ja vastaan tuolta ja sitten on niin kapea, että yhden auton levyne, että siinä sit koitat päästä ohi siitä toisesta, että on aika tiukat paikat. Varsinkin jos on kaksi tämmöistä isompaa niinku trokia, että ei sit tahdo millään mahtua, mut aina tekee semmoisia levennyksiä kyllä tänne, että niistä sit jollain tavalla aina sit vähän väliä niitä on, että mahtuu sit ohi. Tulee taas iso tässä tämmönen jyrkkä mäki alas, että putoo tänne. Ei se tässä tietysti niin hyvin näy, mutta tämmöstä erämaata täällä. Mennään syvälle metsään. Täällä voi nähdä vaikka tiikereitä ja leijonia ja tiedän mitä. Voi tulla vaikka virtahepojakin. Tuolla näkyy toi taas. Järvi näkyy tuolle. Tää seuraa tätä järven rantaa aika tarkkaan. No kyllä se menee. Joo, se pistää kohta ohi tossa. No jos pistää, niin pistää. Eikö ne ole limitetty noin jonnekin nopeuteen, ettei ne kulje sen kovempaa? No niin, pitäisi olla, mutta I don't know. Oliko se 110 kilometriä tai jotain, mutta joo, mutta ei, tää on semmonen haive ollenkaan. Tässä se saa 90. Se tulee kohta, se on tossa ihan perässä ja kohta se menee ohi. Ei se enää yksi ohi, ne kuitenkin paremmin suuntaan. Varmaan menee. Jos menee, niin menkää. Se on kohta puskurissa kiinni. Hei. Silläkin on cruise controlli päällä ja kato nyt. Joo. Se menee ihan just ohi. Jos menee, niin menkää. Älä usko. Nyt se menee ohi. Joo. Kyllä on fusipää juuri. Ja se jumalalla tiedä, että täällä, tässä on heti tulee mutkaa vanha haireen vastaan. Kuinka paljon sä ajat? 100. No toi, kyllä se menee enempi kuin 100 sitten. No, totta kai se menee, kun mä istin karvaalle 100. Siinä se painaa ohi. Kypekkiläinen no, ihme. Joo, ei se mikään ihme olekaan. Ei tiedä mitään liikennissäännöistä. Silti se sammakot. Siitä vaan mennään. Reilua ylinopeutta. Eihän tässä on kuin 80. Ja. 80 rajoitus. Ja ei vielä riitä. Tuossa on 100, niin toi menee jo yli 100 paljon. No, antaa mennä sitten. Sitten se jää siihen eteen. Ja.